todella tärkeä yhteistyökumppani Pink Helsingille on Meltwater Finland. Me käytetään Meltwaterin työkaluja meidän päivittäisessä tekemisessä, meidän asiakastyössä, meidän vaikuttajakartoituksissa, meidän vaikuttajayhteistyöiden mittaamisessa. Ja Meltwater on yksi tämän studion kumppaneista. Tietysti käytetään sitä myös ihan perinteisten uutismedian seurantaan, keskustelujen seurantaan ja jakeluun myöskin. Mutta tämän tänne ei tule puhumaan Meltwaterilta kukaan, vaan tänne tulee puhumaan Hypementin Matti Vaininen, koska Hypement on myöskin Meltwaterin kumppani. Ja nyt Matti kertoo tarkemmin sitten siitä keissistä, mistä sä tulet kertomaan. Ole hyvä. Kiitos ja huomenta kaikille. Tosiaan Matti Vaininen, edustan omaa firmaa Hypementti. Olen sieltä perustaja-osakas, mutta tänään tosiaan kiitos Senni ja Anna kutsuitte tänne näin ja Innalle toki. Mikaela pitää sitten huolehtia, että mä pysyn aikataulussa tässä näin. Ja, tuun kertoa. Välijumppa. Mä tuun kertoa tämmöisestä keissistä kuin Stereo. Ja vähän siitä, että miten me oltiin siinä itse mukana ja miten se oikeastaan lähdettiin. Että tässä tietyllä tapaa itse asiassa yhdistyi aika hyvin se, mitä Tapio kertoi tuosta, että miten pitäisi suunnitella, olla aika järjestelmällinen. Ja myöskin se sitten, mitä Varpo tuossa heti alusti myös sitä, että miten niin kuin kaupallista voidaan oikeasti niin kuin hyödyntää ja tuoda aika paljon lisäarvoa. Eli kyse on siis Halo Helsingistä tuttujen biisintekijöiden Jere Marttila ja Leo Hakasen perustama tämmönen EDM DJ Duo. Ja se on heille tämmönen intohimoprojekti, vähän varmaan yllättävä veto aika monelle, mutta sit taas kun on tämmönen muusikko, joka ei pysy paikallaan, niin välivuosi muuttuukin tämmöiseksi niin kuin vuoden projektiksi tehdä jotain ihan muuta. Ja keissi oikeastaan, että miten luoda niin kuin täysin uusi artisti jo olemassa olevista muusikoista. No homma oikeastaan lähti sit siitä, että kundit soitti meille noin 1,5 vuotta sitten, kun Stereo-nimeäkään ei oltu vielä edes niin kuin keksitty. Ja ne halusi lähteä nimenomaan vähän rikkoa sitä niin kuin perinteitä ja miten oikeastaan lähtee luomaan tämmöistä uutta artistia ja tämmöistä kokonaisuutta. Ei sieltä ihan tavallaan niin kuin sieltä levyyhtiön näkökulmasta, vaan vähän just toisesta näkökulmasta. Että miettii esimerkiksi sitä, että minkälaisia kumppaneita voisi olla, jotka toimisivat tässä kokonaisuudessa. Eli sitten taas tässä on, niin kuin, että kundeilla on se intohimo ja visio, ammattitaito. Ja niillä on ehkä se loppunäkymä, että mitä halutaan tehdä ja sitten heidän tehtävä. Mulle oli kertoa sitten taas se, että mitä tässä ollaan niinku tekemässä ja sitten lähdettiin miettimään vähän yhdessä, että no mitä tässä oikeasti tehdään ja mitä me voitaisiin, niinku, ketä me voitaisiin tuoda tähän mukaan ja mistä teille on ihan oikeasti hyöty ja mistä ei. Tosiaan tässä on ihan nopeasti vaan, että mistä tosiaan lähdettiin liikkeelle. Tässä on kundit on itse niinku suunnitellut ihan siis alusta loppuun asti, ihan, että miltä lavapresenssi tulee näyttää ja kaikkea muuta. Ja sitten käytiin kuvaa vähän teaser-video honkkareissa ja sieltä promomatskuun ja kaikkea muuta. Et siihen niin halus kyllä panostaa itse jonkin verran. No sitten kumppaneiksi valikoitu Red Bulli, Genelecki, Lindeberg, Vallilo Music House on luonnollisesti heidän oma levyyhtiö. Sony Music toimii jakelijana, heidän kanssa tehtiin viestintää tosi tiiviisti. Nelonen Media myös just niin kuin mediakumppanina tässä näin julkaisuissa ja kaikessa muussa. Mutta lähinnä just et se, että ehkä tuossa korostuu se just, että aika niin kuin luonnollinen paketti. Ja eli siellä on just Genelecki aika tärkeä muusikoille, varsinkin studiotyökaluna. Tarttee aika hyvät kaiuttimet, muun muassa Lindberg vaatettaa. Red Bullista mä kerron pikkasen lisää. Eli
Red Bull valikoitu pääyhteistyökumppaniksi oikeastaan sen takia suoraan, että se ei ole enää se energiajuomabrändi, kuten suurin osa varmaan tietääkin, vaan se on nimenomaan aika iso mediatalo ja sillä on hyvät kanavat. Ne tekee aika siistä juttuja, ne panostaa just esimerkiksi omiin urheilijoihin tai artisteihin tosi paljon, että ne tuo sitä kaikkea niin kuin muuta esille ja sitten tähän kokonaisuuteen se sopi ihan kuin nenäpäähän. Eli ne mahdollisti kundeille just tuon koko niin kuin lanseerauksen, toimivuuden, keikan vanhalla. Ne kävi, en tiedä valehtelenko, jossa ne yhtenä ensimmäisen niin kuin suomalaisen artistina tuolla Red Bullin studioilla niin kuin levyttämässä tai tekemässä ihan omaa musaa Köpiksessä, anteeksi, Amsterdamissa. Ja sitten Red Bullilla on esimerkiksi semmoinen noin 400 konseptia omassa arkistossa, josta voi aina niin kuin kaivaa, että mikä konsepti voisi sopia tähän. Ja sieltä löytyi muun muassa semmoisia off-location videoita, eli vähän niin kuin tommosia musavideoita kuvattiin muun muassa Suutarilassa ihan semmoisessa räheisessä autotallissa jossain semmoisessa tosi oudoissa lokaatioissa. Sitten myöskin kundit on aika urheilullisia, niin ne meni juokseen Lahteen Mäkit hyppytorniin Red Bullin 400-sessa, toiminut Red Bull Mäkiauto GPS tuomarina ja sitten siellä keikalla artistina. Et se oli semmoinen aika niinku kaksisuuntainen ja luonnollinen yhteistyö muutenkin. No sitten siihen niinku mittaamiseen ja seurantaan, joka just niinku nimenomaan toteutettiin Meltwater-työkaluilla. Ja tästä just ehkä sen verran, että ehkä niinku nyt ei lähetty se niinku some edellä, koska ei ollut mitään somea, vaan nyt lähdettiin niinku ihan täysin sieltä kuitenkin niinku eletään aika digitaalisessa maailmassa ja somemaailmassa, niin lähdettiin kuitenkin luonnollisesti sieltä niin kuin perinteisen median kautta. Ja sitten taas niin kuin, että stereona mahdollistettiin se, että kaikille kumppaneille se kokonaisuus, että se näkyy, että tavallaan luotiin stereona alusta kaikille kumppaneille, just näkyy perinteisessä mediassa ja sitten myöskin niin kuin oikeus kaikkeen sisältöön, mitä he tuottaa, niin jakaa se kumppaneiden omissa verkostoissa ja pyrittiin luomaan semmoinen mahdollisimman hyvä ehkä kokonaisuus. Silloin niin kuin just kaikista helpoin ja tehokkain tapa mitata on just mittaa niin kuin pelkästään stereo, ei kaikkiin niin kuin sitä sekamelskaa, että niin kuin kaikki kumppanit tavallaan erikseen ja muuta. Totta kai niitä pystyy niin kuin yhdistämään eri parametreja ja muuta, mutta että sitten että se mitä kuitenkin toi stereoartistina saa aikaiseksi, niin on se kaikista tärkeä. Tässä sitten niin kuin muutamia just poimintoja siellä, että niin kuin hauska fakta tavallaan siinä, että ennen kuin oltiin lanseerattu tämä homma, tuossa just esimerkiksi tuo ylin esimerkki, että niin kuin Ruisrokki ja muut kesäfestarit ottivat esiintyjäksi yhteen, jolta ei ollut julkaistu yhtään biisiä. Niin me oltiin huomattu just, että kundekin alkoi vähän jännittää ja kaikkea, että kyllä siinä aika moni niin kuin kupla oltiin luotu, että niin kuin ostaako kaikki niin kuin ihan tyhjää. Tai siis, että ei oltu tosiaan, niin kuin, että me oltiin buukattu 20-30 keikalla kesäfestareilla ilman, että kukaan oli kuullut yhtäkään biisiä. Red Bull lähtenyt mukaan ilman, että on kuullut yhtäkään biisiä. Ja samoin Genellekin ja kaikki muut. Niin kyllä siinä, niin kuin, kyllä siinä vähän niin kuin mietittiin, että mitäs tässä nyt, entä jos ne ei tykkääkään. Että niin et oltiin ihan tuommoisen niin tosi alkukantaisen ongelma parissa. Mutta sitten onneksi kaikki menikin ihan hyvin. Tästä ehkä just niin kuin halusin nostaa sen, että nuo maininnat uutisissa on niin kuin mun mielestä aika hyvä luku tossa, että sitä on oikeasti niin kuin just eri medialähteet, eri uutiset on just niin kuin jakanut selkeästi juttuja stereosta. Ja tämä kaikki siis niin kuin tosiaan aikajänne on niin kuin helmikuusta eteenpäin. Eli suht lyhyessä ajassa. Ja sitten vielä semmoinen, että ehkä niinku kuitenkin se kaikkein tärkein mittari, ja etenkin just Jerelle ja Leolle, on se, että miten heidän niinku musiikkia kulutetaan.
se musiikin kuuntelu on kuitenkin ihan täysin, niin kuin, se on niin kuin, aika kiistatonta. Sitä on aika vaikea manipuloida. Et se, jos ei se musa lennä, tai jos ei ihmiset tykkää siitä musiikista, niin ei se sitten olisi niin kuin mitään. Ja tämä on kuitenkin se niin kuin kaikista tärkeä mittari totta kai heille, että miten se musa striimaa. No nyt just perjantai julkaistava levy on myynyt jo ennakkoon kultaa. Sitten yli 6 kuukautta ollut toi niiden debyyttisingle tuo albumi teekusi top 50 striimatuimien listalla. Ja sitten niillä on 2 biisiä ollut niin kuin top 20 Suomen radiosoittolistalla. Eli mun mielestä sitten taas niin kuin, että aika hyvin noin sitten onnistui siinä, niin kuin mitä lähdettiin tekemään. Ja kuitenkin se on vaikea, niin kuin se on artistia luodessa, niin ei se ehkä ihan niin kuin normaalisti vuodessa tapahdu, tai varsinkin semmoinen projekti, mikä alkaa ja loppuu vuoden sisällä. Toki tässä niin kuin pitää muistaa, että on niin kuin 2 ihan todella kovaa ammattilaista niin kuin jo valmiiksi tekemässä tätä, mutta silti mun mielestä ihan kova suoritus niiltä. Ja tässä oli aika etuoikeutettu olla mukana, antaa niin kuin omia mielipiteitä, että miten viedä hommaa eteenpäin. Ja niin. Ei mulla oikeastaan niin kuin tähän muuta. Toi oli se, niin kuin mihin halusin lopettaa. Mainiota. Kiitoksia Matti. Ja mua ainakin kiinnostas tosi paljon tietää, että minkälaista roolia sitten eri somekanavat näytteli tässä projektissa? No totta kai aika tärkeää, että niin kuin me just teette esimerkiksi Hongkongissa Ylpän kuvaama video, niin kuin totta kai julkaistiin YouTubessa ja sitten taas niin kuin muun muassa just näiden kumppaneiden somekanavissa. Että totta kai se niin kuin tosi iso rooli, mutta se on just se alusta, mihin on helppo niin kuin luoda sitä sisältöä. Eli mitkä kaikki kanavat te perustitte tälle bändille? No YouTube, Instagram ja Facebook. Okei, okay, eli no. Ne oli ne 3. Kyllä. Ja missä kaikissa te hyödynsitte liikkuvaa kuvaa? Sekä että. Just sekä niin. Että on stillikuvia ja sitten liikkuvaa kuvaa paljon. Mutta liikkuva kuva toimii tosi hyvin. Joo. No näet sä nyt, jos ajatellaan täällä, yleisössä istuu monia vaikuttajia, mutta myös erittäin monia brändien edustajia, jos joku lähtee nyt niin kuin tyhjästä rakentamaan tällaista ilmiötä, niin mitkä sun mielestä on nyt ne tärkeimmät asiat, mitkä pitäisi pitää mielessä, kun lähtee tyhjästä rakentamaan? No riippuu totta kai siitä ilmiökohteesta. Tässä nyt oli aika helppo, että kun se oli tosiaan niin kuin artisti ja Leo Jere, että sitten pitää niin kuin tosiaan antaa heille sitä tilaa tosi paljon ja luottaa siihen niin kuin heidän intohimoa, ammattitaitoa, visioa ylipäätänsä. Että ei siihen kannata niin kuin mennä hirveästi niin kuin sörkkiä itse ja sanoa heille, että niin kuin sun pitää tehdä noin tai jotain muuta, vaan mutta se, että päästään teidän niin kuin omia näkemyksiä tukemaan sitä hommaa, niin se oli ehkä siinä just se. Mutta niin kuin ehkä isoimpani just, että se etenkin tässä niin kuin se sisältö, mitä he tuottaa, on loppujen lopuksi se musiikki. Niin sitten totta kai, niinku, että se edellä pitää mennä ja antaa se tila ja luotto siihen niinku, vaikuttajaan. No entäs sitten, jos ajatellaan, että täällä on vaikka joku, joka on tuomassa vaikka uuden tuotteen tai palvelun markkinoille ja se lähdetään rakentamaan nollasta, niin mitkä olisi ne 3 asiaa, mitkä silloin sun mielestä pitäisi pitää erityisesti mielessä? No totta kai kohderyhmä, sitten just ne kanavat, että missä julkaistaan, mitä julkaistaan. Voi hyvin lähteä just, että niinku yksi kanava kerrallaan, ettei tarvitse niinku välttämättä niinku ihan kaikissa näkyä tai keskittyä niinku kaikkiin kanavia kerrallaan, vaan niinku, että yksi kanava kerrallaan. Ja sitten totta kai se, että niinku se hyvä sisältö, että se on oikeasti niinku mietitty ja suunniteltu, että se niinku sisällön laatu on erittäin tärkeä. Ja sitten varmaan niinku, se ehkä lisäisin, niinku, mikä musta tuntuu, että teillä oli tosi tärkeää, että valitsitte oikeat yhteistyökumppanit. Kyllä. Eli tavallaan tässä tapauksessa vaikuttajille valittiin oikeat brändit. Kyllä. Niin sitten taas toisinpäin käännettynä, niin se vaikuttajien valinta sitten siellä brändipuolella, että kun lähdetään rakentamaan sitä brändiä, niin että ei katsota vaan sitä, että kenellä on se isoin reach tai kenellä on, niinku, kenestä meidän toimitusjohtaja on kuullut, vaan että lähdetään oikeasti kartoittamaan sitä, että ne, ketkä on ne oikeat vaikuttajat juuri tähän tarpeeseen. Kyllä. Joo, ja siis tosi usein, niin kuin, että mekin lähdetään aina just siitä niin kuin arvojen määrittelyssä. Tämä oli vähän semmoinen niin kuin nurinkurinen keissi tavallaan, että jos miettii että
olemassa olevia artisteita, jotka on luonut jo sen niin kuin presenssin, brändin, imagon ja sen kaiken, niin kuin, että mihin sä lähdet sitten miettimään, että mitkä yritykset arvoiltaan just sopii siihen. Tää lähdettiinkin niin kuin tavallaan ihan toista päin miettimään, että sitten niin kuin just että se, että samanlainen arvomäärittely tehtiin totta kai, mutta et ei ollut just sitä ehkä artistin imagoa ja presenssiä vielä olemassa, niin sitä lähdettiin niin kuin luomaan nimenomaan vielä vahvemmin sieltä niin kuin brändien kautta. Mahtavaa, kiitoksia. Jäikö jollain nyt kysymättä joku kysymys siellä yleisössä, kun mä esittelin niin monta kysymystä? Siellä yksi, ole hyvä. Hei, Kati Mantala Luudistakin. Voisin kysyä, että käytettekö te markkinoita tai media rahaa sitten muuten siihen lanseeraukseen? Vai tapahtuuko tämä kaikki yhteistyökumppaneiden kautta? Kaikki tapahtuu oikeastaan yhteistyökumppaneiden kautta. Et, tai sitten niinku just, että kyllä muun muassa Sony Music 4 ja sitten taas niinku Red Bull käytti myös maksettua mainontaa toki. Että kyllä sitä aina, niin kuin Tapio tuossa sanoikin, että sitä tämä... Tämä just niin kuin Stereo ei ole suora se juttu, vaan se tarvitsee niin kuin hyvin paljon sitä hyödyntämistä siihen ympärille. Mainiota. Hei, kiitos tosi paljon Matti ja sä oot varmaan täällä vielä tässä tilaisuuden lopussakin, jos kysymyksiä on.